tykkään esimerkiksi, jos mä istun sen eessä. Ei ole kuumasta hyvää tai oikein hyvää jolla. Alkaa hyvin, mutta sitten vähän lopussa taistelee aina sun kättä vasta tulee. Kiekko etkä siellä jo. Se pidät ja näin tulee väliin. Syrjitään niitä, koska silleen, että Ja jalka taivuttaa sinne kulmaan. Sinne just. Katse ylhäällä vaalinäytöt tuntee siellä vielä kurkki alas. Hyvä. Tule vielä pidemmälle suoraan. Jälkimmäisen 5 tuomin jälkeen. Nyt askel pidemmälle suoraan, Jonna. Muuten ok. Tunnettuu valina. Tunnettuu. Malta. No ja oikea pohja. Siinä hyvä laukkailina, mutta teen katseen koko ajan. Pohja tuntee vähän sitä suuta. se on haettu. Joo, jalat kiinni jätteen. Hyvä. Se vähän malttaa jo. Se oli hyvä päätös. Se oli hyvä. Perehtyy. Se oli hyvä. Lähemmästä seuraavain. Valempi. Vielä puolempi. Vasemmalla ohjalla on ja sähköisesti tulee 3 Jonna. Käsi alhaalla. Edelleen oikein jalka aina. Pää on koko ajan vasemmalle ja oikein lappa. Päästä vasen ohja. Oikein jalka. Hyvä. Se on helppo pidä. Toinen. Päästä kättä rattajalla. Rattajalla. Etene. Käsi rentona. Hyvä. Paremmin. Jätä jo kättä rennoksi ja jalka. Hyvä, koko vähän. Ja okserille. Ja käsi rennoksi ja liiku. Noin, koko rata leikkaa. Pidä se laukka yllä koko ajan. Sitten 3 askelta ja päätymä vaihto. Takaosa kanssa. Pidät, älä heiluttele ylävartalo. Liiku 3, tule. Käsi rentona. Jaa. Päätyympyrä. Otetaan vähän ylävartalolla enemmän ennen kuin nouset pystyyn sieltä hypystä. Ja tuot okserille suoristat ajoissa. Ulkopohja. Käsi rentona. Jaa. Rennomak vielä vaan kättä eteen päälläkin ja vähän jalkataannut. Muuten oikein.